Korpi Forestas, tervehdys. Ollaan nyt täällä Biosyntin tiloissa. Aika lähellä meidän niin kuin toimistoa. Tämä on tuossa Parkapissa. Ja tuossa näkyy meidän hieno tuoli, mikä on ollut mukana meillä matkassa. Mutta se ei ollut se juttu, miksi me ollaan tässä näin, on se, että me osallistuttiin viime vuonna tähän Business Hubin kiihdyttämöön. Ja siellä sitten oli tämä Demo Day, olisi näin, Demo Day. Ja Demo Days meillä oli arvonta. Arvonta, jossa niin kun, voi voittaa sitten Korpifonista teepaita. Ja kuten meidän videossa jokunen hetki sitten, niin me tämä niin kun arvonta suoritettiin. Ja meillä on tämä voittaja. Tervetuloa. Ja anteeksi, Markku Puhtila on voittaja tässä, näin mainittaanko se. Ja meillä on täällä tuore paketti, tässä on vähän kestänyt, palautunut siitä, mutta katsotaan se. Meillä on, virallinen. Kiitoksia. Joo, ja sillä tässä heti avata. Niin avata ja katsotaan, mitä siellä on. T-paita löytyy. Joo, no tuossa itse asiassa jo vähän teille paljastin, että tämä ei ole ihan kokonaan tuurilaji tämä voittaminen. Edes arvonnoissa. Ja erityisen mukavaa voittaa tällainen paita, jota mielelläni ylpeänä kannan ja teidän puolesta tiputan tätä hommaa. Olen siis kokeillut tätä ratkaisua ja siitä kovasti pitänyt ja uskon että siitä on maailmalle isosti iloa jatkossa. Ja, valitsen tarkkaan ne tilaisuudet, jos tätä käy. Haluan omalta osaltani asiaa eteenpäin vielä. Joo. Ja mun mielestä sen verran tarvii sanoa, että kun sanoit, että sä oot päässyt kokeilemaan tätä, niin me kokeiltiin siellä Kaunasessa kokeiltiin. Ja taisitkin sanoa ehkä, että sulla oli vähän niin epäilyksiä tulee, mutta positiivisesti niin yllättynyt tästä. Ja sen takia mun mielestä niin kuin, tämä meni enemmän kuin oikeaan osoitteeseen tämä palkinto. Tosi iloinen, että se olet sinä, joka sen sai. No niin, hyvä. Sitten meitä on ainakin kaksi. Joo. Keipa kolme. Niin, just näin. Ja sitten niin kuin, tarvii sanoa, että mitä todennäköisemmin toi tulee olemaan semmoista niin arvotavaraa, että tuommoista toista ei ole kuin fanfareita. Että next batch on jotain muuta. Kyllä. Joo, ja sitä ei tiedä tavallaan. Miljoonien arvoni on. Kyllä. Mut hei, semmoisen mä voisin niinku tässä vielä kysästä sulta, että kun me nyt ollaan näitä niinku taukojen niitä metsän niinku ytimessä tässä näin, että esimerkiksi onko sulla niinku, mikä sun suhde on niinku metsään tai tällaista näin? No itse asiassa hyvinkin lähellä suhde metsään, että isäni on metsänhoitaja ja pienestä pitäen olen aika paljon metsässä kulkenut, niistä paljon kuuluu varmaan sellaisiakin asioita, mitä ei sitten yleensä metsässä kulkeessa kuule. Ja kuljen paljon vahvemmin metsässä. Ja sitä just meinasinkin, että siinä on, mä olen tämmöinen kuusi metsän ihminen, sillä saa tilata sisältöjä, niin tämän tyyppistä ohjelmaa. Liikun paljon metsässä. Joo, ja toi on ihan hyvä toi noin, että meitähän on erilaisia metsäihmisiä, sanotaan, että kuusi metsä, mä oon ehkä itse henkilökohtaisesti enemmän ehkä mäntymetsä, mutta kyllä kuusi metsäkin toimii, mutta se on ihan totta, että niin jatkossa meillä tulee olemaan niin kuin hyvin monenlaista metsää ja myös niin kuin eri vuoden ajoilta. Toinen tykkää niin kuin talvisesta maisemasta ja joku tykkää ehkä siitä alkukesästä ja joku sitten loppukesästä, niin niilläkin on eronsa. Joku ehkä tukee oma sateesta. Kyllä, ja ruska on hieno myös. Joo. Kumma ruska. Se on ihan totta. Mitä sitten tämmöinen näin, että metsä on lähellä sydäntä, mitäs tauot, toimiiko ne? Ne on aina haastavia, ainakin itselläni. Siis toki tauot toimii ja hyvien kollegoiden kanssa nekin palvelee tarkoitustaan, mutta ihan ehdottomasti käyttäisin tämän tyyppistä ratkaisua, jos tarjolla. Aina silloin tällöin. Kyllä se
niin kuin siinä jopa on niin kuin mitattavissa ja todennettavissa se sillä kyselyllä, ja se on varmaan niin kuin ihan jollakin pienillä mittauksillakin se nopea vaikutus, mikä siinä on. Kyllä. Se on hämmästyttävää. Tota, kyllä tähän taukokulttuuriin varmaan niin tämmöistä jotain uutta voisi tulla. Joo. No, ehkä tässä kohti, kun ollaan täällä Biositissa, niin voidaan tota, näille tosi faneille, jotka jaksaa katsoa tämän videon loppuun, niin. Paljastaa, että tänne Biositin aulaan niin tuodaan niin kaikkien kokeiltavaksi tänne taukoratkaisu, kun saa sanotaan tämän kevään. Toivottavasti sanotaan niin alkukeväänkin aikana itse asiassa. Niin. Tota, tulkaas tänne Turun teknologiakiinteistöjen Biositiin. Testaa. Okei. Ei ole pitkä matka itselläkään. Niin, just siitä tuli mieleen. Niin, ja sitten niin kuin näitä, niin joo. Mä mietin, että tämä meidän tuoli tulee muuttamaan tästä paikkaa. Niin. Ja se tulee olemaan tuolla Sparkatissa. Ja sinne pääsee niin kuin myös varmaan niin, ottamaan tauon. Tauon näillä VR-laseilla. Se, mikä tulee tänne Biositiin, niin se tulee olemaan niin tämmöinen projisointi. Projisoidaan niin seinille tää. Seinälle. Niin, seinältä seinille, joo. Vielä tähän auki. Homma etenee. Kuulostaa hyvältä. Kyllä. Joo. Mut hei, Marko, minä kiitän kauniisti. Kiitoksia vasti. Kiitoksia. Joo. Ja Korpiforissa kiittää teitä. Moi. Moi.